We'll be right back.
un jefe, ¿has visto papelón? Y hostia, esto, vete, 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 Vamos a ver. No, mulla ei mitään enää tää. Mulla ei mitään enää. Ja niin ei tuu menemään läpi. Ei tule läpi.
Verde. Pasó este.
Pito matte. Matte huijaa. Matti huijaa koko ajan. Matti huijari, se huijaa. Sanon mun muuta ollenkaan. Taas voitte. Sillä on Matti kuin kukkarossa.
Udah mau lama.
I don't look. Fuck off. Joo. Paran kyllä peliä. On aika yksitoikkainen peli. No mitä, mulla on tuolla mitään vähän. Mulla on tuolla mitään vähän.
Niin joo joo joo. No just. No ei ole tossa kaiken millään. Nyt tätä jatkaa. No we'll be right back.
Ahí va.
ada temennya ya. Huomenna pelataan sitten katsojien toivepelejä. Huomenna pelataan. Tulee pitkä live huomenna. Pelataan huomenna koko päivä, pelataan huomenna pelataan sitten huomenna. Sitten huomenna pelataan katsojien toivepelejä. Mulla on niin, voi vittu. Kiikki on vähän. Mä tuonne kannattaa hypätäkään. Noniin, kun mennään. Tää on nyt, vittu tää on ihan perseistä. Minä olen poissu. Minä olen mennyt tämän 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 tämän. Henki poissu.
salah nih. Noni. Nyt et oikeesti. Kohta meni se hermi ja hieluttiin. Kato vaikka peli. Thank you.
Evet. Joo joo. Hyvä, se on kyllä kiva peli, kun haetaan pahentaa peliä.
watch it. Unstoppable.
Eso de Game Over. En tule, en tule, enpä sillä, enpä sillä. Ja alusta. Ja alusta, kenttä alusta. Tätä nyt ruudun, mä en toista. Nyt näyttää ihan kummaa. Mä en tiedä mihin se meni edes taas. Nyt olis koko pitää, nyt olis koko paska. Tuo. Miten tää iso, miten tää isolta näyttää? Mä saatan vihreä, mihin saa, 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 mitä jotakin tätä sitten saa tätä tuota tuli isommaksi tarvi pilliruhtu. Tätä näitä voi tuota, mitä tätä voi ihan tuota pienentyä. Olkoon perkele, en jaksa. Kuinka vittu? Mä en vittu jaksa. Mä en mennä tämmöstä pahin mennä tämpää. Mä tähän on ihan paska. Mitä mä sä lopuut? Tähän on ihan paska. Mä otin muuten väärän peli. Mä tätä lopuut. Otakaa tota sitten. Thank you.
Vittu. Mitä vittu? Vähän meni isoksi ne pelijuttuja, mutta mitä voin katsoa, mutta ehkä aikaa sen haittaa. Meni vähän isoksi, mä sanoin, että se on takas pieni, mutta pieni meni oikein, niin mä liian. Kunhan valkka tuota. Ei pani paljon, vaan meni isoksi tuen pelijästä.
I am Superman! Who are you? I am Superman! What are you? I am the Superman! My name is Superman! Who are you? Thank you.
مين هنا بدي
lopetan alkoi live kohta, niin sitten katsotaan huomista lisää. Sitten ihan pitäenpäin niitä, että toi toivottavasti näin. Saatko saat toi huomioon, saatko saat toi huomioon, saatko toi huomioon, huomioon, niin mitä pelata huomenna. Mitä pelaa huomenna sitten pitkä live, huomenna pelataan sitten pitkä live huomenna periaatteessa, että toivepeli juttu. Niin huomenna saat toi huomioon, mitä pelejä pelata huomenna. Saat toi toivepeli huomioon kyllä, saat toi toivepeli huomioon, huomenna mitä pelataan. Lopetetaan viimeen kohtaan, niin pidetään tänne pidetään vähän sen lyhyempi liivä tänne. Jossa joku on, täällä ei ole jossa yhtä joku, mitä joku on. Tänne on vähän pitkä. Tänne on vähän pitkä. Eikö pata enempää? Katsotaan huomenna sitten vähän pitempään liveen, kun toivon tyyppi ilta. Mutta nyt kaikille oikein hyvää iltaa. Ja katsotaan, jo laitetaan jollakin raidia. Katsotaan, ketä siellä olisi raidattavana. Osa ketä, ketä voi laittaa raidia tässä. Katsotaan huomenna sitten tuota noin pitempään. Kun on se toivepeli ilta, niin katsotaan sitten liveen huomenna. Pitempään liveen huomenna. Laitetaan raidi jollekin. Laitetaan jollekin raidia täältä. Mennä Scoopille. Mutta fiksi. Oli näin. Mikä se kirjoitti? Ota takataakkia. Niin se mennä Scoopilla, katso mitä se tekee siellä. Mennä tuonne Scoopilla nyt tästä. Huomenna palataan sitten pitkän leveen pariin. Palataan sitten katsojen toivepelejä huomenna. Eli tervetuloa huomenna kaikki toimivat pelaajia. Eli kaikilla morjeet ja näkyvillä. Mennä me Scoopille. Se on moro.